tosiaan, kuten varmaan nimestä huomaa, niin kyseessä on nyt video, joka liittyy mun koiriin. Ja mä en hirveesti ole tykännyt tehdä sellaisia eläinvideoita tai sellaisia, että kyllä mä oon niinku Vekusta tein silloin videon, kun se tuli meille ja näin, mutta mä en oo silleen halunnut, että tää on mikään sellainen, että tässä minun eläimeni. Mä en aluksi siksi meinannut tehdä tällaista eläinaiheista videoa niinku ikinä mun kanavalle tyyliin, koska mä en keksinyt, miten mä kuvaisin sellaisen kivan eläinaiheisen videon, koska mä en niinku keksinyt, mitä voisin tehdä mun koirien kanssa esimerkiksi. Niin nyt mä sitten keksin pienen idean, en sitten tiedä onko tämä hyvä, sen näkee sitten kun tää on YouTubessa. Mutta kuitenkin mun mielestä tää oli kiva idea, en sit tiedä miten toteutui. Ja sit mä toteutin tän tosiaan, kuvasin näitä videoita tossa viikonloppuna ja nyt on maanantai kun mä tätä kuvaan, olen hyppytunnilla. Joo, se oli sivuseikka. Mutta siirrytään nyt katsomaan millaista mun elämä on koirien kanssa. No mitä? Pitääkö sulle ottaa se pallo sieltä? No niin, ole hyvä. Villi, mun pitäis nyt tehdä läksyi. Sinä senkin bitch. Jaahas. Jaahas, baby. Mä pyysin ennen Pariisin matkaa teiltä videoehdotuksia siihen spesiaaliksi. Ja mä sain teiltä tosi paljon ehdotuksia, mutta eniten mua kiinnosti niistä Backwards Challenge, niin se kiinnosti mua eniten ja mä haluaisin tehdä sen ja me tehdään se Teemun kanssa. Ja me kuvataan se nyt siis tulevana viikonloppuna, tai ainakin näin on tarkoitus, ellei tuu taas kipeäksi. Mä olin viime viikonloppuun kipeänä. Niin se me kuvattais ja te voisitte laittaa ehdotuksia siihen, että mitä te haluaisitte, että me tehdään takaperin. Koska ne olis ihan kivoja, että te ehdottaisitte niitä. Mutta mulla ei ollut muuta. Toivottavasti tykkäsitte videosta ja muistakaa painaa peukkoa, jos tykkäsitte. Ja me nähdään seuraavassa videossa. Moi moi! Miten sä katsoit mua?